väistää siitä kohon taklauksen ja kiekon ottaa takaa Teemu Suhonen. Henri Koiviston loistava syöttö ja näin on Ritamäki menossa maalille, mutta Rams Tuohimaa ottaa siitä heti kun pari minuuttia on pelattu kovan torjunnan. Janne Ritamäki pääsee siitä yksin nousemaan maalille, on pientä häirintää takaa. Sen jälkeen Savilahti tulee siihen, mutta tulee myös Markku Flink. Savilahti kuitenkin pystyy työntämään kiekon maalin taakse Nättiselle, joka menettää kiekon. Ja nyt on hyvä paikka Henriittiuksella. Siinä aivan vapaasti pääsee Henriittius vetämään, mutta laukaus se ei ole kovinkaan laadukas. Kunik toiselle puolelle, siinä on Goodwin ja Maija ei pääse kiekkoon. Henrik Koivisto oli välissä. Ville Leskinen, Jesper Piitulainen. Leskinen ajaa maalille ja Henrik Koivisto pääsee laukomaan, mutta laukoo kuitenkin pahasti ohi maalin. Markku Flink ottaa aloitusvoiton omassa päädyssään. Jukurit ei saa kiekkoa, vaan nyt on Kim Strömberillä vapaa paikka, mutta survoo kiekon ohi maalin. Nättinen ohjaa päätyä kohden, sen jälkeen sieltä tulee paikkaa Tanukselle, joka pääsee aivan vapaasti yrittämään, mutta Rajaniemi ottaa huipputorjunnan. Piitulainen Strömberi. Ja nyt sallituissa rajoissa homma käyntiin, Rätkä laukoo ja kiekko. Vähän ohi maalin, ei se paljon mene. Sieltä se lipsahtaa Rajaniemen kainalosta jonnekin. Nättinen, Vaakanainen. Vaakanaisen laukaus lähtee kiekko Tanukselle, joka laukoo vähän sulkoon tyhjästä maalista ohi. Budis, joka laittaa Talberille. Talberi tulee siitä parikin keltapaidan ohi. Palperi ajaa maalille ja Budis pääsee yrittämään ja takaa tulee vielä jukurimies tintaa kiekon verkkoon. Onko se sitten Janne Kumpulainen, joka sieltä iskee kiekon häkkiin? Katsotaas nyt loppuun asti, mutta jukurit iskee tästä ensimmäisen maalin. Ja vierasjoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Eva, se on Henrik Koivisto, joka sieltä tulee takaa, joka... Vähän aikaa ihmeteltiin, onko pelissä ollenkaan, mutta Henrik Koivisto on pelissä. Puoli minuuttia vielä, peliaikaa jäljellä. Maalahti tuo kiekon hyökkäys alueen puolelle, hakee sieltä hyvän paikan. Kaksonen ajaa maalille. Rajaniemi torjuu ja pitää jukurit edelleen kiinni kolmessa pisteessä. Lappalaisella nyt vetopaikka, laukaus lähtee, se puroaa kiekko alas. Kalliola heittää kiekon päätyyn ja meneekö vielä pitkäksi? Kyllä taitaa mennä, joten vielä kun 13 sekuntia on peliaikaa jäljellä, Saipa saa vielä yhden myllytyksen aikaiseksi. Jukurit kestää. Illan tärkein aloitus. Kiekko jää sinne pelattavaksi. Maalahti. Laukaus ei lähde vielä. Maalahti etsii siitä vetopaikkaa ja lopulta laukaus lähtee. Kiekko häkkiin, Saipa tasoittaa ottelun. Kun peliaika on jäljellä 2 sekuntia. Aivan maaginen suoritus Kalle Maalahdelta. Ja Saipa taitaa kestää tämän alivoiman. Nyt lähtee vauhdikkaasti tulemaan Jesper Piitulainen hyökkäysalueelle. Piitulainen tulee sieltä Savilainen ohi ja pääsee yrittämään, mutta Tuohimaa selvittää tämän tilanteen. Joten tästä perjantai-illan huipennus. Elmeri Kaksonen vastaa Sami Rajamäki. Ja Kaksonen laittaa kiekon alanurkkaan. Ja ohittaa Sami Rajaniemen. Kaksoselta toinen onnistuminen. Ratkaisun paikka on pakko onnistua tai Saipa voittaa tämän ottelun. Ja Leskiseltä ei edes kunnon laukausta tule missään vaiheessa. Saipa ottaa lisäpisteen, voittaa tämän ottelun. Lopulta maalei 2-1. Ja Jukurit joutuu tyytymään yhteen pisteeseen.